On aloiteltu tässä elokuussa tätä toimintaa ja sen puitteilta nyt sitten laitettiinkin pystyyn tämä ensimmäinen tilaisuus aika pikaisella aikataululla. Ja tämän hankkeen pääteema on kannattavuus ja maatilojen jatkuvuus, eli pyritään etsimään niitä keinoja sen maatilan kannattavuuden parantamiseen. Ja kestävyys ja vastuullisuushan on tietysti tämä päivän sana, että nekin otetaan huomioon. Ja sitten jatkajaongelmaa pyritään ratkomaan lähinnä koulutuksen ja tiedotuksen aspektilla. Meillä on mukana tässä hankkeessa ProAgria Itä-Suomi, joka toteuttaa tuon omistajanvaihdososion, ja sitten on alueen maaseutupalvelut lähinnä tiedotusosion osalta, ja sitten on kun meillä on tämmöinen rakennekehitysselvitys, tehdään muutamalle alueelle, niin erityisesti niiden osalta. Meillä on budjettia noin 600 000 3 vuodelle, ja toiminta-alue on pääsääntöisesti Pohjois-Savo, mutta webinaareihin nyt kuka tahansa voi tulla mukaan. Rahoitusta on 100% Euroopan maaseuturahastosta. Ja tuossa olikin jo puhetta tavoitteista, haetaan niitä keinoja sinne tuottojen lisäämiseen ja kustannusten vähentämiseen. Rahoituksen ongelmat puhuttaa tänä päivänä niillä erityisesti kehittyvillä tiloilla. Ja sitten menee peltojen kannattava aktiiviviljelyyn. Onko se sitten hiiliviljelyä vai jotakin muuta, mutta kuitenkin aktiivista viljelyä, että ne pellot pysyisivät hyvässä viljelykunnossa. Ja niin kuin oli puhetta, niin jatkajien lisäämiseen ja sitten ratkaisuja näihin yhteistyöverkostojen toiminnan kehittämiseen. Että meillä tahtoo olla sitä ongelmaa, että organisaatiot tavallaan siiloutuu ja se tieto ei enää samalla tavalla kulje niin kuin aikaisemmin. Ja meillä on tätä tiedon lisäämistä, niin kuin esimerkiksi tämä alvitilaisuus kuuluu tähän kategoriaan. Ja niin kuin Jari tähän pyyti niitä erilaisia vinkkejä, että mitä kannattaisi järjestää ja mihinkä, niin me kyllä hyvin mielellään otetaan niitä vinkkejä vastaan. Sitten meillä on tämä kehittävien tilojen tukeminen ja omistajanvaihdokset. Täällä on näitä webinaareja tässä tiedon lisäämisessä, niin kuin tämä, ja sitten on tulevaisuusfoorumia tai muita live-tilaisuuksia sekä sitten on opintomatkoja ja tupailtoja. Ja kehittävien tilojen tukemisen tueksi tehdään tämmöisiä tulevaisuuskeskusteluja viljelijöiden kanssa, ProAgria ja me Heinin kanssa näitä toteutellaan sitten, ja näistä me saadaan niitä koulutusaiheita sekä sitten vähän mietintää, että mitä milläkin alueella meinataan tehdä. Ja rakennekehitysalueiden yhteistyön selvittäminen, niin tässä nämä liittyy tähän tulevaisuuskeskusteluihin ja tavallaan sen alueen kehittämiseen. Otetaan pari pilottialuetta täältä. Ja puhuinkin sitten tuosta asiantuntijoiden sidosryhmien tiedon lisäämisestä. Ja täällä on erityisesti omistajanvaihdokset ja kehittävien tilojen ongelmakohdat niin kuin ensisijaisesti työ alla. Ja sitten on webinaareja ja sekä live-tilaisuuksia omistajanvaihdoksiin kannustamiseksi, ja siihen liittyy sitten tiedotusta ja muuta aktivointia. Ja hallinnointia MTK Pohjois-Savo, tosiaan niin kuin tuossa oli puhetta, niin hoitaa hallinnoinnin, ja ProAgria Itä-Suomi tekee omistajanvaihdososion. Meillä on tavoitteena hurjat tavoitteet, lähes 100 tilaisuutta ja yli 6000 henkilöä olisi tavoitteena tavoittaa. Ja tuossa alussa sanoinkin, kannattavuudelle jatkuvuutta.fi nettisivut tulee, ja meidät löytää MTK:n ja ProAgrian ja maaseutupalveluiden somesta, ja tulette saamaan sähköpostia ja on mahdollisesti lehti-ilmoituksiakin. Sivut löytyy täältä hankkeet alta ja sieltä kannattavuudella jatkuvuutta tiedotushanke, ja tänne tulee sitten jatkossa nämä materiaalit, tänne tulee menneet tilaisuudet, niin ne löytyy sieltä.
Ennen alvimuutosta niin käyn tuohon alkuun, mulla on tuossa 4 diaa, että mitä hallituksen esitystä nyt sitten, tai mitä on tullut jo verolainsäädäntöä ja mitä on tulossa. Eli ehkä tämmöinen suurin muutos, mikä on hyvä tietää, niin on tämä hallituksen esitys, tämmöinen 75/24, missä esitys eduskunnalle laiksi maatilatalouden tuloverolain 5 ja 21 pykälän sekä tuloverolain 32 pykälän muuttamisesta. Ja mitä se koskee, niin se koskee peltojen ja metsän vuokrauksesta saadun tulon verotus muutettaisiin siten, että vuokratuloja ei verotettaisi enää maatalouden tulolähteessä. Vuokratulot verotettaisiin jatkossa vuokranantajasta riippuen joko tuloverolain mukaan verotettavassa muun toiminnan tulolähteessä tai elinkeinotoiminnan verottamista annetun lain mukaan verotettavassa elinkeinotoiminnan tulolähteessä. Eli käytännössä niin, että nyt kun pellon vuokratulot linkkitorneista, tuulivoimaloista, aurinkopaneeleiden pohjilta, jos on saatu vuokrattu tämmöistä maa-aluetta, niin ne on aikaisemmin verotettu, tai verotetaan edelleen maatalouden tulona, joka sitten aiheuttaa sen, että se menee koko ansiotuloksi suuremmaksi osaksi. Osa voi mennä pääomatuloksi sitten nettovarallisuuden kautta. Niin se muuttuisi niin, että ne on jatkossa ensi vuoden alusta, ne olisi sitten pääomatulona verotettaisiin. Ja siinä on aika isot nyt sitten tietysti jonkun pellon vuokratulon verotuksessa, niin voi olla etua siinä, että joku eläkeläinen saa pellon vuokratuloa ja se on rasittanut sitten se pellon vuokratulo jotain eläketulovähennystä, se on niin kuin, kiristänyt eläkkeen verotusta, mutta sitten lähinnä miksi tämä muutos on nyt tullut niin kuin ehkä sitä on ajettu kovemmin, niin johtuu siitä, että nämä tuulivoimaloiden ja aurinkopaneelialueiden, niin niistä saatavat vuokratulot, niin ne on sitten ollut maatalouden tulona verotettavia ja se on voinut nostaa verorasitusta huomattavasti ja ne tulisi nyt sitten pääomatulolähteeseen ja käytännössä myös siellä on tiettyjä epäloogisuuksia ollut, kun on ollut sitten, kun on vaikka puhdas metsätila, että ei ole maataloutta ollenkaan ja siellä on sitten joku linkkitornin vuokra tai tuulivoimalan vuokra, niin siitä huolimatta pitäisi tehdä sitten maatalouden veroilmoitus nykyään, että se verotettaisiin maatalouden tulona, niin se sitten muuttuisi pääomatuloksi verotettavaksi. Mutta semmoisia poikkeuksia, että maatilatalouden tuloverolakia muutettaisiin siten, että vain maatilan kuuluvasta rakennuksesta, rakennelmasta ja näiden rakennuspaikoista saadut vuokratulot olisivat maatalouden verovuoden veronalaisia tuloja ja muut maatilan vuokratulot verotettaisiin tuloverolain mukaan. Eli rakennusten ja niistä alla saadusta rakennuspaikasta, rakennelmista saadut vuokratulot olisi edelleen maatalouden tulona käsiteltäviä nyt sitten. Ja tämä nyt tulisi, tämä ei ole vielä voimassa, tämä on vielä, mistä lausunnot on mennyt, ehkä Jari tietää paremmin, siellä on voitu jo MTK:n puolelta on lausua jo näihin, että tämä varmaan aika lailla loppusuoralla alkaa olemaan, niin se tulisi voimaan 1.1.2025 verotuksessa sitten. Eli sen sitten 2025 vuonna saadut tulot olisi sitten näistä pääomatuloja. No mikä on tavoitteena tässä ollut? Eli se yhdenmukaistaisi peltojen ja metsien vuokratulon verokohtelun muiden vuokratulojen kanssa. Eli ne olisi kaikki tämmöistä omaisuudesta saadut vuokratulot olisi pääomatuloja sitten. Eli ne olisi 30-34% ja sitten olisi se veroaste. Voi olla, että jollakin tämä nyt kiristää sitten verotusta kyllä. Ja sitten tosiaan rakennuksista ja rakennuksista saadut vuokratulot säilyisi edelleen maatalouden tulolähteisiin. Ja miksi näin, niin se olisi vaikuttanut jollain tavalla myös tuohon kiinteistöverotukseen sitten. Niin siksi on päätetty, että se menisi noin.
Nyt tietysti nämä maa-alueiden vuokrasta saadut tulot verotettaisiin tuloverolain mukaan, niin määräytys myös näihin kohdistuvien menojen käsittelyyn. Ne olisi sitten siellä pääomatuloon lähteessä sitten nämä menot käsiteltäisiin sitten. Et siellähän on tietysti se, miksi tämä minun mielestäni siirtyi, tähän piti tulla jo 24 vuodelle tämä laki voimaan, niin oli siellä olisi ollut aika vaaran paikkoja näihin sukupolvenvaihdoshuojennuksiin. Luovutusvoittoverotus, niin kuin myyjän osalta luovutusvoittoverotuksen 48 pykälään koskeva ja sitten jatkajalla tähän lahjaverotukseen huojennukseen oli vaaran paikko, että siellä on ne huojennukset menetetty ja myös sitten tuohon maatalouden nettovarallisuuden laskentaan siinä on ollut. Niin ensimmäinen on tuo nettovarallisuuskuvio, niin sillä ei ole vaikutusta siihen, että hallituksen esityksessä näkyy olevan niin, että jos sitä ruvetaan pilkkoon, miten se vaikuttaisi tuonne nettovarallisuuteen, se lisäisi hallinnollista taakkaa niin paljon, että siihen ei mennä koskemaan. Eli maatalousmaat luettaisiin sitten osaksi maatalouden nettovarallisuutta, kuten aiemminkin, eikä esityksellä sitten ehdoteta muutoksia tätä koskevaan aiempaan oikeus- ja verotuskäytäntöön. Eli vaikka ei verotetakaan maatalouden MVL:n mukaan sitä vuokratuloa, niin siitä huolimatta ne pellot on MVL:n tuloa lähteessä nettovarallisuutta laskettaessa. Mun mielestä aika ovelasti on MTK osannut siinä ajaa asiaa. No sitten yrittäjävähennystä niillä ei saisi. Ja no sitten ei olisi merkitystä tuohon tuloverolain 48 pykälään, eli luovutusvoittoverotukseen. Et vaikka niitä verotetaan eri tulolähteissä, niin siitä huolimatta se täyttäisi tuon 48 pykälän luovutusvoittoveron vapauden. Ja eikä olisi vaikutusta myöskään perintö- ja lahjaverolain soveltamiseen, jos huojennuksen edellytykset täyttyvät. Eli vakiinnutta oikeus- ja verotuskäytäntöä ei lähdettäisi muuttamaan. Eli mun mielestä sieltä nyt on aika hyvin kyllä noita asioita poimittu. Onko jotain jollakin tässä vaiheessa tähän, ennen kuin lähdetään eteenpäin, niin kommentoitavaa tai onko keskustelussa noussut jotakin ylös? Keskustelussa ei ole tullut. En tiedä, onko Jari enää linjoilla, niin onko hänellä mitään? Jari ei varmaan enää ole linjoilla. Joo, kyllä. Niin tämmöinen, muistakaa nyt tämä, että lähinnä, miten tämä nyt sitten voisi tulla teillä vastaan, niin meillä päin on tämä tuulivoimala-kuvio, niitä suunnitellaan kauheasti ja rakennetaankin jo osittain, ja sitten näitä aurinkopaneelisysteemeitä sinne on jo monet tilat ottanut yhteyksiä, että isoja alueita ovat vuokraamassa nämä firmat, niin tietysti nyt sitten jokainen miettii omalla kohdallaan, onko se edullisempaa saada ansiotulona tai pääomatulona se vuokratulo, että siinähän on sitten, milloin se raha liikkuu, niin silloin sitä verotetaan siinä sitten, että saako rahat 2024 vai 2025 vuoden puolella, että siinä on vähän tämmöinen miettimisen paikka sitten tietysti. No sitten mitä tuli voimaan 2024 vuoden alusta, niin toi tasausvarauksen yläraja nousi tuohon 25 000 euroon. Se oli siinä. Perintöverotukseen tuli sitten toi 2 vuodesta 10 vuoteen toi maksuaikaa. Se on sinänsä aika kallista maksuaikaa, että siellä aika kova korko juoksee koko ajan, että se ei sinänsä niin iso huojennus on, mutta kuitenkin esimerkiksi jonkun omaisuuden, jos ajatellaan, että sitä pitää jotain ruveta myymään, jotain omakotitaloa tai jotain rintamamiestaloa jostain vähän ei niin helposti kaupaksi käyvällä paikkakunnalla, niin se antaa nyt vähän pelivaraa siitä jos semmoisen on sattunut perimään. No varainsiirtoverotukseen sitten näähän tuli nämä prosentin pudotus siitä sitten ja tuo ensiasunnon ostajan varainsiirtoveron vapaus poistui, niin. Olisiko tästä kommentteja kellään vai jatketaanko arvonlisäverokuvioihin sitten? Eipä taida olla, niin. Tosiaan tämä arvonlisävero
kannan muutos, nämä mitä mä esitän tässä nyt sitten, niin nämä on nyt sitten aika pitkälti suoraan Verohallinnon ohjeista otettuja ja sitten vähän muista lähteistä kerätty näitä tietoa. Ja tosiaan tämä nyt on ihan, kun tämä on ihan uutta, niin tähän mä luulen, että ohjausta tulee vielä tässä tämän loppuvuoden ajan, että nyt mitä tässäkin esitetään, niin voi olla niin, että niihin tulee muutoksia sitten. Sitten siellä oli aika lailla, mitä mä verottajan niitä, siellä on sellainen 35 minuutin koulutusvideo esimerkiksi Verohallinnon sivulla. Tosi hyvin kerrotaan näistä asioista. Se kannattaa, jos on, niin kuin haluaa perehtyä enemmän, niin kannattaa käydä kuuntelemassa se siellä. Ja sitten siellä on semmoinen syventävä ohje, mikä ei ihan, sekin on kuitenkin aika siinä ei kaikkia siinä syventävässä ohjeessa läheskään ole sitä, mitä siinä koulutusvideossa. Siinä oli paljon enemmän siinä koulutusvideossa, kun käytiin niitä pienempiä esimerkkejä tai yksityiskohtaisesti läpi, mutta siinäkin sanottiin siinä koulutusvideossa, että jos ei nyt saanut vastausta näihin, niin kannattaa olla sitten Verohallintoon yhteyksissä ja pyytää ohjausta asioihin sitten. Joo, eli 1.9. alkaen niin yleinen arvonlisäverokanta nousee 24-25,5%. Ja nyt muistaakseni Unkari ja Suomi on nyt sitten EU-maista ne kovimmin näistä yleistä alviprosenttia käyttävät. Et Tanskassa taitaa olla 25. Ja mitä tämä nyt vaikuttaa sitten? Tarkoituksena on valtion saada kassaan lisää rahaa, noin 1 miljardi vuodessa. Se on nyt tarkoituksena siinä. Ja millä tavalla meidän pitäisi nyt sitten huomioida tämä. Eli tätä uutta arvonlisäverokantaa tullaan 1.9. alkaen soveltamaan vain sellaisiin tavaroihin ja palveluiden, joiden verokanta on nyt 24. Eli näihin muihin verokantoihin ei vielä tule korotuksia. Eli yleisen verokannan korotus ei siis vaikuta niihin tavaroihin ja palveluihin, joihin sovelletaan alennettuja verokantoja 14 ja 10, kuten esimerkiksi majoitus- ja liikuntapalvelut ja lääkkeet ja näin. Tällä hetkellä se on näin. Mutta näihin alennettuihinkin verokantoihin on ehdotettu muutoksia, mutta ne tulisi voimaan aikaisintaan vuonna 2025. Muun muassa suurin osa nykyisen 10% verokannan alasta tavaroista ja palvelusta siirrettäisiin 14% verokantaa. Ja ehkä niistä nyt suurin tämmöinen olisi noin lääkkeiden esimerkiksi, lääkkeiden sitten muutokset noista, että se on ehkä tämmöisen niin kuin yksittäisen ihmisen kohdalla voisi olla semmoinen suurin sitten. Ja sitten on näillä makeista ja suklaaverokannan korottaminen 14% 25,5%. Ja jostain muistelisin, että semmoinen tapahtuisi sitten kesällä 2025, mutta en yhtään muista, mistä mulle on tämmöinen tieto minulle jäänyt sitten. No, tärkeintä on, että vero pitää osata maksaa oikein ja periä oikein ja laskuun pitää merkitä tiedot oikein. Eli toi on ehkä, ei tee mitään muuta tästä päivästä muistaa, kun toi viimeinen, että vero pitää osata maksaa oikein ja periä oikein ja laskuun pitää merkitä oikeat tiedot. Eli siinä on tavallaan tämä homma niin kuin siltä osin. No nyt sitten kun lähdetään miettimään, että no mitäs mä nyt oikein tässä sitten osaisin sitten käyttää, niin ei kannata tehdä asiasta liian vaikeita. Niin kuin sanotaan, että yrittäjien, viljelijöiden, niin kuin tilojen välisessä kaupassa, niin toinen maksaa ja toinen vähentää, niin siinä nyt ei sillä tavalla niin kuin, ei mitään mahdotonta vääryyttä pääse syntymään, että se on niin kuin kummallekin osapuolelle käytännössä aika lailla yksi yhteen se homma. Mutta sitten tietysti kun me aletaan toimimaan niin kuin yksityisten henkilöiden kanssa, eli me tehdään jotain, myydään polttopuuta ja tehdään lumen aurausta tai näin, niin siellähän siinä sitten tavallaan sille yksityiselle henkilölle, niin sillähän on tavallaan merkitys. Silloin meidän pitää niin kuin
Tietysti meidän pitää oikeat alvit osata laittaa sinne naapuritilallekin, mutta sitten niin kuin kesämökkiläiselle lumeaurauksesta, niin meidän pitää nyt osata miettiä se, että mikä alvi siellä on. Eli jos tavara luovutetaan ostajalle viimeistään 31.8.2004, sovelletaan verokanta 24, vaikka ostaja maksaisi tavaran myöhemmin syyskuun aikana. Eli jos on joku urakoitsija, joka nyt on tehnyt on vielä viime talven lumeauruut laskuttamatta ja polttopuut laskuttamatta vaikka joltain mökkiläiseltä, niin jos se on toimittu nämä palvelut ja tavarat ennen tätä alvimuutosta, niin se menee 24, vaikka se antaisi maksuaikaa joulukuulle 2004 sille. Eli se menee niin. Ja nämä esimerkit on suoraan tuolta Verohallinnon sivulta. En ruvennut keksimään niitä itse, ettei niihin tule niin kuin minua voi syyttää, että ne on mennyt pieleen, niin nämä on suoraan sieltä. Näistä pystyy aika hyvin johtamaan, kun auton kohdalle muuttaa vaikka noukinvaunu tai paalain tai traktori, niin näitä samoilla esimerkkeillä me pärjätään. Eli asiakas tilaa tässä uuden auton elokuussa 2024, auto luovutetaan hänelle syyskuussa 2004 ja asiakas maksaa auton luovutuksen yhteydessä, niin myyntiin sovelletaan verokantaa 25,5. Eli merkitystä ei ole sillä, milloin auto on tilattu, kauppasopimus allekirjoitettu tai auto rekisteröity. Verokanta määräytyy auton toimitusajankohdan perusteella. Eli siinä on sitten se. No sitten on, että tässä on, tämä nyt voisi tulla koskemaan nyt tässä puimuri hajonnut, vaikka esimerkiksi sitten siellä ruvetaan tilaamaan varaosia, niin myyjä lähettää ostajalle 31.8.2004 varaosia. Tavarat saapuu ostajan varastolle 1.9.2024. Eli ja sitten nyt mennään tavallaan tämmöisiin lillukanvarsiin, mitkä nyt ei niin kuin, mun mielestä tehdään niin kuin helppo asia taas vaikeaksi. Niin jos kuljetus tapahtuu sopimuksen myyjän mukaan myyjän vastuulla, ostaja on vastaanottanut tavarat 1.9. ja sovellettava verokanta on 25,5. Ja jos se kuljetus tapahtuu ostajan vastuulla, tavarat katsotaan toimitetuksi kuljetuksen alkaessa 31.8.2004. Tällöin myyntiin sovelletaan 24% verokantaa. Eli tämmöinen on niin kuin tässä tämä. Ja nyt kannattaa, kun näitä esimerkkejä lukee, niin miettikää aina tarkkaan, että on myyjä ja ostaja, että niin kuin, ettei ne mene niin kuin sekaisin. Jos teillä on oma tilanne, että joudutte miettimään, että miten tämä alvi nyt menee, niin laittakaa paperille, että naapurin Pertti ja minä, niin nyt milloinka me ollaan tehty mitäkin, tai mökkiläinen Kalle, mitä mä sille tein milloinkin, niin, että se niin kuin sitten, koska kun näitä esimerkkejä luki, niin mulla meni välillä nämä myyjä ja ostaja ihan sekaisin. Eli kannattaa niin kuin olla, että mitä näissä esimerkkeissä aina niin kuin tarkoitetaan. No sitten on nämä ennakkomaksu. Ja näitähän nyt käytetään paljon maataloudessa ja metsätaloudessa ja monessa muussakin hommassa. Eli ennakkomaksusta on kyse silloin, kun maksu on kertynyt myyjälle ennen tavaran toimittamista. Eli taas tässäkin, että okei, että myyjälle, tässä tarkastellaan myyjää nyt ennen tavaran toimittamista asiakkaalle. Ratkaisevaa on se, milloin raha on myyjän käytettävissä. Jos ennakkomaksu on kertynyt myyjälle ennen lakimuutosta, ennen kuin lakimuutos on tullut voimaan, sovelletaan verokanta on 24%. Ja tässä on huomattava, että se on myyjän käytettävissä, niin siitäkin oli, mä muistan, että oliko mulla näissä kalvoissa sitä hommaa, mutta siinäkin oli näistä, että milloin se raha on käytettävissä ja näin, niin sitä niin oli Verohallinto pähkäillyt paljon. Että tässä taas tehdään aavistuksen ehkä niin kuin, tehdään vähän sen niin kuin hankalaksi näitä asioita. Eli tässäkin nyt taas mietit, että asiakas ja myyjä ja näin ostaja, myyjä. Eli asiakas tilaa uuden auton elokuussa 2024.
Tai voisi olla, että viljelijä tilaa uuden traktorin elokuussa 2024. Voisihan se olla, että traktori luovutetaan hänelle syyskuussa 2024. Asiakas maksaa osan uudesta traktorista kauppahinnasta luovuttamalla myyjälle vanhan traktorinsa elokuussa 2024. Eli koska vanha traktori on luovutettu myyjälle ennen 1.9., siihen ennakkomaksuun sovelletaan 24% verokantaa. Ja nämä nyt on näissä puukaupoissa ja näissä kaikissa sitten tämän. Eli ennakkomaksusta veron suorittamisvelvollisuus syntyy tuotteen luovutus- tai palvelun suorittamishetken sijaan hetkenä, jona ennakkomaksu kertyy myyjälle. Eli milloin se myyjä, joka sitä niin kuin saa, milloin hän saa sen rahan, niin silloin sitä katsotaan sitä suorittamishetkeä. Eli jos ajatellaan puukauppaa esimerkiksi, niin jos on sen rahan saanut 31.8., niin silloin siihen pitäisi käyttää 28%, ei 28, joskin jo, mä jo arvioin varmaan 3 vuotta eteenpäin, niin 24% verokantaa. Ja sitten sille lopulle käytettäisiin sitten korkeampaa sitten. Näin ollen ennen elokuun loppua maksettava ja myyjän käytettävissä oleva ennakkomaksu synnyttää verovelvollisuuden ja sen myötä määrittää myös arvonlisäveroprosentin. Se on 24, vaikka itse tuote luovutettaisiin tai palvelu suoritettaisiin vasta 1.9. tai sen jälkeen. Eli tässä on käytännössä siis esimerkiksi syyskuussa toimitettavat lannoitteet pystyy vielä ostamaan elokuun aikana vanhalla arvonlisäveroprosentilla, mikäli koko kauppasumman kattava ennakkomaksu arvonlisäveroineen on myyjällä ennen kuun vaihtumista. Onko tässä vaiheessa tullut jotain kysyttävää tai kysymyksiä tuossa? Ei ole tullut. Joo. Kaikki on hämmästyneenä, niin kuin minäkin, kun mä tätä menen läpi, että mitä ihmettä ne on taas kehitellyt tuolla. Joo, no tämä oli tuossa, mä en tiedä onko ollut Maaseudun Tulevaisuuden lehdessä, mutta tuolta nettisivulta otin. Eli lähteenä on Maaseudun Tulevaisuus ja Verohallinto, niin tehty tämmöinen jana, millä tavalla se nyt sitten menisi. Eli siinä on tuo vuoden kuun vaihde, eli se on, jos tuote luovutetaan ostajalle ja ostaja maksaa tuotteen syyskuun puolella, niin silloin se hyvin selkeä 25,5. Jos tuote luovutetaan ostajalle elokuussa ja maksaa tuotteen syyskuussa, niin alviprosentti on 24. Jos ostaja maksaa koko tuotteen hinnan elokuussa ja tuote luovutetaan syyskuussa, niin se menee sen 24 mukaan. No sitten ostaja maksaa tuotteen hinnasta osan ja tuote luovutetaan ostajalle ja ostaja maksaa loput tuotteen hinnasta, niin sitten siinä on 24 ja 25,5. No sitten tuo viimeinen, että ostaja maksaa tuotteen hinnasta osa, tuote luovutetaan ostajalle elokuun puolella ja sitten lopun maksaa syyskuussa, niin sitten koko siihen ketjuun sovelletaan 24%. Toi on ehkä sellainen hyvä, tuossa on mun mielestä aika pääpiirteittäin noi hommat, mitenkä ne niin kuin menee. Että kannattaa siinä sitten vaikka vilkasta. Mä ajattelin, että onko, tänäänhän on Maaseudun Tulevaisuus tullut, että onko tämä siinä, mutta netistä ainakin löytyy Maaseudun sivulta ja todella hyvä. Tosiaan Verohallinto on tuossa. Maaseudun Tulevaisuus ja Verohallinto on lähtenä tästä nyt sitten. No sitten osamaksukauppa. Tämmöistähän on aina. Eli tavara maksetaan useassa osassa. Ja tämä nyt sitten tietysti pitää nyt muistaa sitten, että näitäkin nyt on tämä käsitteenä osamaksukauppa, niin se on niin kuin, se voi olla harhaan johtava, koska jos sitten menee jonnekin rahoitusyhtiölle maksettavaksi joku, että lyhennetään jotenkin rahoitusyhtiölle jotain koneostoa tai tavaran ostoa esimerkiksi, niin sehän on sitten normaalia tämmöistä niin kuin ihan lainanmaksua sinne,
että vaikka puhutaan osamaksueristä tai näin, niin siitä huolimatta voi olla, että se ei ole osamaksukauppaa, vaan siinä on ihan tehty niin kuin vaan tuonne lainarahoitussopimus sitten, ja silloinhan siellä on se, milloinka se on se tavarat toimitettu ja se myyjäliike saanut rahoitusyhtiöltä sen rahat, niin sieltähän se vaikuttaa. Eli kyseessä on osamaksukauppa, kun tavara maksetaan useassa osassa, ja tässä se maksetaan sille myyjälle useassa osassa. Ja nyt me tehdään tämmöinen rahoitussopimus, mehän maksetaan jollekin rahoitusyhtiölle, ei myyjälle sitä silloin. Ja osamaksukaupassa arvonlisäveron suorittamisvelvollisuus syntyy, kun tavara luovutetaan ostajalle. Tässä nyt on Kodinliike myy osamaksukaupalla pesukone, joka luovutetaan ostajalle elokuussa 2024. Asiakas maksaa pesukoneen luovutuksen jälkeen useassa erässä. Koko kauppahintaan sovelletaan 24% verokantaan. Sen verran me ostettiin pesukone, itse eilen tuli tuohon paikalleen. 18 vuotta kesti vanha pesukone, mä laskin, että 6500 koneellista sillä pestiin noita pyykkiä, kun on pojat urheille ja kaikkea, niin yllättävän hyvin kesti vanha pesukone. Ja no, se maksettiin elokuussa ja tuli elokuussa, niin alviprosentti on 24 meidän laskussa siinä sitten. Eli osamaksukauppa tämä on sitä, että myyjälle maksetaan osissa, ei johonkin rahoitusyhtiölle. No sitten tämä jatkuva luonteinen tavaran ja palvelun myynti. Tätä nyt on niin kuin sitten paljonkin tiloilla, että jatkuvan luonteisessa tavaran ja palvelun myynnissä vastike määräytyy ajan kulumisen perusteella. Esimerkiksi vuokrauspalvelu on jatkuvan luonteinen palvelu. Ja nythän voisi olla näitä leasing-sopimuksia ynnä muita. Jatkuvana suorituksena myyty tavara tai palvelu katsotaan toimitetuksi tai suoritetuksi kunkin suorituksen liittyvän tilitysjakson päättyessä. Esimerkiksi jos vuokran maksujakso on 1.6.2004, 31.5.2005, palvelu katsotaan suoritetuksi 31.5.2005. Palvelun myyntiin sovellettava verokanta on tällöin 25,5 koko jaksolta. Jos vuokralainen maksaa myyjälle vuokran koko maksujaksolta ennakkomaksuna ennen 1.9.2024, myyntiin sovelletaan 24% verokantaa kuitenkin. Että jos se maksaa ennakkomaksuna koko ton vuokran maksujakson, eli tuonne toukokuulle 25 asti, niin ennen 1.9. silloin se on 24, mutta jos se maksetaan sitten tuon elokuun jälkeen, niin silloin se menisi sen 25,5% mukaan, jos silloin maksetaan koko vuokrajaksolta. Näin mä sen ymmärtäisin tuossa. Ja jos vuokraa peritään kuukausittain, tilitysjakso on kuukausi ja verokanta määräytyy tilitysjakson päättymisajankohdan mukaan. Tällöin esimerkiksi elokuun 2004 vuokraan sovelletaan 24% verokantaa ja syyskuun 2024 vuokraan 25,5%. Ja nämähän on nyt näitä leasing-vuokrahommia, on leasing-robottia, traktoria, maatalouskoneita ynnä muita, niin näissä se nyt pitäisi ainakin sitten huomata sitten. No sitten tullaan tähän, että kertaluontaiset myynnit, jotka maksetaan useammassa erässä, kuten osamaksukauppa tai rakennusurakka, eivät ole jatkuvaluonteisia. Eli voihan olla isoja navettaprojekteja ynnä muita, ne ei ole tämmöistä niin kuin jatkuvaluonteista tavaran hommaa. Ja sieltä oli muistaakseni, mulla oli siitä joku kalvohomma tuolla tulossa. Ja onko niin, että mulla, mä katson, oliko sen verran tutkailen tuosta omaa, että oliko mulla tuosta rakentamista, mulla oli semmoinen, on mulla sieltä tulossa jo oma kalvos, en rupea puhumaan sitä, muistelin, että kirjoitinko vai jäikö vaan ajatusasteelle, niin no sitten tuo ilmoittamishomma 1.9.24 alkaen, eli arvonlisäveroilmoituksella on vain yksi kohta yleisen verokannan alaiselle myynnille. Ja ilmoittaminen omaverossa, kun arvonlisäveron verokausi on kuukausi,
omaveron arvonlisäveroilmoitukset tulee 1.9. alkaen näkymään kohta vero kotimaan myynnöstä verokannoittain 25,5% vero. Kun arvonlisäveron verokausi on 4. kalenterivuosi tai poronhoitovuosi, en tuommoista itse tiennytkään. Yleisen verokannan muutos tulee voimaan kesken pidennetyn verokauden, eli se tulee muutos siellä. Ja omaverossa 4. vuosittain ilmoitettaville näytetään verokauden 3/24 eli heinä-syyskuun arvonlisäveroilmoituksella kohta verokotimaan myynnöstä verokannottaan 25,5. Kerran vuodessa ilmoitettaville näytetään kalenterivuoden 24 arvonlisäveroilmoituksella kohta verokotimaan myynnöstä verokannottaa 25,5. Näissä kohdissa ilmoitetaan myös kyseisille verokausille nyt sitten, mitä siinä nyt on nämä 24 myynnit sitten tuossa samassa kaikki. Siellä on se yksi kohta nyt sitten. Eli tässä sitten on, että huomaa, tämä on nyt verohallinnon sivulta, että huomaa, että veron suorittamisvelvollisuus ei määritä sitä, mille verokaudelle arvonlisävero ilmoitetaan. Voit joutua ajallisen kohdistamisen säännön vuoksi ilmoittamaan 24 myyntiä esimerkiksi syyskuulle tai 25,5% myyntiä elokuulle. Ja toisin sanoen, vaikka kohdistaisit arvonlisäveron maksu- tai laskutusperusteisesti arvonlisäveroilmoituksella, sovellettava verokanta määräytyy veron suorittamisvelvollisuuden perusteella, eli tavaran toimitus- tai palvelun suorittamishetkellä. Ennakkomaksussa ratkaisevaa on, milloin ennakkomaksu on myyjän käytettävissä, esimerkiksi myyjän tilillä. Tämä on niin kuin verohallinnon siitä arvonlisäveroilmoituksen täyttämisestä nyt sitten. Joo, no nyt sitten tavallaan että kun on näitä rakentamispalveluita, voi olla isompia urakoita, voi olla 1 miljoonan, 2 miljoonan joku vaikka navetta tai joku halliprojekti, niin sitten sitähän on voitu sopia jonkun firman kanssa, että sitä maksetaan sitten osissa siinä. Eli tämmöisiä kertaluonteisia myyntejä, jotka maksetaan useammassa erässä, kuten esimerkiksi rakennusurakka. Urakkaa ei pidetä jatkuvaluonteisina palveluina. Palveluihin, jotka ovat kesken verokannan muuttuessa, sovelletaan sitä arvonlisäverokantaa, joka on voimassa palvelun valmistuessa. Ennen keskeneräisen urakan lopullista valmistumista maksettavia valmistumisasteen sidottuja maksuposteja pidetään lähtökohtaisesti ennakkomaksuina. Eli nämä nyt voi tulla näihin rakennushommiin ja tuleekin monella. Eli urakoissa ne itsenäiset osat, jotka ovat valmistuneet ennen 1.9. menevät 24% verokannalla ja sen jälkeen valmistuneet osat 25,5% verokannalla. Esimerkiksi urakoissa voi olla erillisiä palvelusuorituksia, jotka teetetään aliurakoitsijalla. Jos tällainen itsenäinen urakka valmistuu ennen tai jos sitä maksettava ennakkomaksu kertyy myyjälle ennen 1.9., myyntiin sovelletaan 24% verokantaa. Eli nämä nyt voi tulla taas näissäkin niin kuin järkikäteen näissä hommissa, että katsotaan se, että milloinka se nyt sitten, mitä tehdään ja milloinka sitä niin kuin, se homma niin kuin on täällä on jonkun valmiusaste, vaikka on perustukset tehty, lietekanaalit valettu tai on pohjatyöt tehty, jotain tämmöisiä, niin tehdään sen mukaan, että milloin se sitten on valmistunut se, ja sehän nyt on sitten urakoitsijan ja ostajan välinen tämmöinen asia, millä tavalla he katsovat sen sitten valmistuneen, että johonkin joku dokumenttihan sitä pitää varmaan olla selvillä sitten. Ja näistä sitten, eli laki on yksiselitteinen. Tämä on niin kuin verohallinnon, tässä osa on verohallinnon ja osa on tuosta maaseudun tulevaisuuden jutusta, mitkä löytyi sitten itse asiassa ne maaseudun tulevaisuuden jutussa olevat asiat, niin oli sieltä löytyi siitä verohallinnon videokoulutusmateriaalista, niin ne oli siinä aika lailla samalla lailla sanottu sitten.
Eli laki on yksiselitteinen, yrityksen on suoritettava arvonlisäveroa voimassa olevan kannan mukaisesti. Laskussa on myös oltava lain vaativat merkinnät. Ja siinä on sitten, että Verohallinto toteaa, että monen yrityksen pitää lisäksi päivittää laskutus- tai kassajärjestelmässä verokannan korotuksen vuoksi. Aiemmat järjestelmät eivät välttämättä hyväksy desimaalipilkkua tai kolminumeroista arvonlisäveroa. Eli näähän nyt sitten pitää nämä niin kirjanpito-ohjelmat kuin laskutusohjelmat, jos tällaisia on, niin ne pitää nyt sitten päivittää ajan tasalle. Sitten todetaan lohduttavasti, että mahdollista vaikeuksista huolimatta niin laki on yksiselitteinen. Yrityksen on suoritettava arvonlisäveroa voimassa olevan kannan mukaisesti. Laskussa on myös oltavat lain vaatimat merkinnät. Eli se on aika, niin kuin lain mukaan toi on hyvin tiukka toi. No sitten toi ei ollut mä en muista, oliko toi nyt tämä, että jos järjestelmät eivät syystä tai toisesta taivu heti yhteistyön uuden prosentin kanssa, tarvittavat merkinnät voi tehdä vaikka käsipelillä. Toi on suoraan maaseudun tulevaisuuden jutusta otettu, mutta se oli myös minun mielestä siinä Verohallinnon koulutusvideossa, että siellä sanottiin, että ne on sitten, niin kuin, koska kuitissa pitää olla oikeat merkinnät, ne on sitten vaikka tehtävä käsin. Ja tavallaan myyjä voi korjata oikean arvonlisäveroprosentin ja veromäärän laatimansa laskuun tarvittaessa vaikka käsin. Eli ne on sitten tehdään noin muutokset sitten siihen. Ja tässä tämä on nyt tämä alvi-homma on tavallaan nyt pääpiirteittäin tässä. Mulla ei tähän nyt sitten muuta ollut tähän alvi-asiaan, että tästä ehkä tämmöinen, mun mielestä tuossa on hyvin kerrottu se, että tuota kuvaa kun tuijottaa ennen kuin menee nukkumaan, niin sitten silloin miten onko tuo lauantaina tuo 31. päivä, niin, ja sunnuntaina on vissiin 1.9., niin lauantai-iltana kun menee nukkumaan, niin tuijottaa tätä kuvaa, niin sunnuntaina tietää sitten, että miten tuota arvonlisäveroa pitää käsitellä sitten. Mutta tämmöinen on, että tämä nyt on kello on 11 nyt ja tässä on vielä Teams-aikaa oli puoli tuntia varattu, niin nyt voidaan porukalla sitten pohtia näitä asioita ja kommentoida ynnä muuta niin se on sen verran tuossa, mitä ei ollut näissä esimerkkeissä, eikä mä muistan, oliko se nyt siellä koulutusvideossa tai näin, niin sitten jos näitä tämmöisiä alennuksia, hyvityksiä, kaikkia tämmöisiä tulee, että tähän nyt tulee esimerkiksi vastaan mun mielestä meijeripuolella ainakin, ja voi tulla lihatalojenkin puolella sitten, kun ainakin on tietyillä maito-osuuskunnilla on semmoinen, että sitten kun on ostettu tiettyjä tarvikkeita, niin sitten niitä, onko nyt sitten seuraavan vuoden ensimmäisessä tammikuun maitotilissä, kun siinä sitten niin maksetaan tiettyjä hyvityksiä, näin tavallaan palautetaan, niin ne pitäisi nyt sitten jyvittää tämmöiset hyvitykset, jopa alennukset ynnä muut, niin ne pitäisi niin kuin ajallisesti hyvittää, että siellä on nyt 8 kuukaudelta syntynyt 24% ja sitten, sitten loppu 4 kuukaudelta sitten niin on taas eri verokannoilla. Eli ne pitäisi ne hyvitykset tehdä nyt sitten eri verokannoittain tuossa. Et sellainen mulle jäi mieleen siinä. Itse vaan siinä mietiskelin, että kuinkahan tuo nyt sitten, no ehkä nämä isommat firmat, heidän järjestelmät siihen toimii, mutta sitten jos siinä nyt sitten yrittäjien tai jonkun kesämökki klapikaupan kanssa sitten on, että jos on vaikka myynyt 5 mottia polttopuita ja sitten asiakas valittaa, että niissä oli tuonut huhtikuussa 24 ja sitten toi marraskuussa 24 ja niissä kummassakin oli vähän sanomista, että pitäisi saada hyvitystä niistä, niin pitäisi käytännössä sitten hyvitys jakaa sitten näille eri niin kuin verokannoille sitten. Nyt sitten tämmöisenä vaan, että
turha tarkkuus on monessa asiassa ammattitaidon puutetta taas, että onko siinä nyt kuinka sitten niin kuin, vastaako se sitä lopullista merkitystä. Yrittäjän välisissä kaupoissa välttämättä siinä ei ole niin paljon merkitystä, mutta tietysti yksityiselle asiakkaalle toimittaessa, niin siinä sitten on sitä merkitystä. Mutta nyt on tässä puhunut yksinäni jo hetken aikaa, niin olisiko siellä jotakin? Mulla olisi kysymys. Entäs kun ollaan maatiloilla aika useasti ollaan tie- tai vesiosuuskunnan asiakkaita, niin mitenkäs näissä? No siihen tiehoitokuntiin, niihin on aika hyvä vastata, kun niissä, niissä ei välttämättä, ne ei ole alvivelvollisia tavallaan, niin ehkä niiden kanssa ei niinkään tule ongelmia, mutta kyllä itsekin vesiosuuskunnan laskutusta yhdelle vesiosuuskunnalle teen, niin ihan tuota asiaa tuossa aamupäivällä mietin, että onneksi heillä laskutus loppuu 36. nyt, niin se on sinänsä, vaikka nyt laskut kirjoitetaan vasta niin kuin tässä varmaan syyskuun aikana tehdään se laskutus, niin se menee 24 veroprosentin mukaan, mutta kyllä nyt sitten, jos nyt oikein tehtäisiin viimeisen päälle oikein, niin tavaraa, kun on toimitettu siinä pitkin vuotta, niin, niin siinä ehkä on sitä 20, siinä olisi ehkä sitten muutamalle kuukaudelle sitten seuraavana vuonna niin sitä matalampaa verokantaa ja korkeampaa. Mä luulen, että näihin tulee kyllä sitten ihan ohjeistusta, kun koska se ei ole, koska sitä tuotetta toimitetaan koko ajan siinä ja se maksu suoritetaan vasta niin kuin jälkijättöisesti, niin. Mutta osa kunnista on pyytänyt vesimittarin lukemat, niin tässä jäin miettimään, onko sähkössä tämmöistä mitään? Niin, että se on sinänsä olisi ihan niin kuin, ja no sähköyhtiöiden näissä, niin siellä tulee automaattisesti. Niin, siellä tulee automaattisesti. Niin. Automaattisesti, ne on joutunut niin kuin toimimaan niin monien eri alvimuutosten kanssa, kun siellä oli sitä 10% alvia näin, niin tämä on varmaan niin kuin helppo toteuttaa heille, että ei aiheuta mitään ongelmia, mutta kyllä tavallaan nyt nämä pienet vesiosuuskunnat ja näin, niin tietysti puhutaan, ei nyt hirveistä summista, mutta tavallaan nyt yksityisen kuluttajan osalta, joka ei pysty sitä vähentämään missään, niin semmoisen kohdallahan sillä on sillä nyt merkitystä, se nostaa kuitenkin hintoja nyt niin kyllä sillä ihan niin kuin korottava vaikutus on että mä jossakin nyt oli, että sillä olisi noin 350 euron vaikutus tällä alvin nostolla niin kuin tämmöisen keskimääräisen yksittäisen kuluttajan niin kuin vuositasolla, niin se on korottava vaikutus kustannuksiin niin 350 euroa. No tuossa kuuntelin sinua, niin no mitäs tapahtuu, jos nämä laittaa väärin? Näitä yleensä ottaa. Se on Kirkonmäelle jalkapuuhun ja yleinen paheksunta. Yleinen paheksunta, niin että kyllähän se niin kuin, tämähän oli mun mielestä niin kuin verohallinnon näissä ohjeet loppuun. Niin kuin, tämä on minun mielestä niin kuin tyhjentävä. Että se on yksiselitteinen, yrityksen on suorittava arvonlisävero voimassa olevan kannan mukaisesti. Laskussa on myös oltava lain vaativat merkinnät. Ja tietysti ne laskussa olevat merkinnät, ne pitäisi olla oikein, ne on niin kuin siellä on olemassa. Arvonlisälaissa on kahdenlaisia, on ne vähäisemmät laskun-merkinnät, missä muistaakseni muistan, niin pitää olla eriteltynä se arvonlisäveroprosentti ja pitikö sen arvonlisäveron määrä näkyä. Siinä oli joku, en muista, siinä oli joku 500 tai 1000 € joku raja oli, ei ole tarvinnut pitkiä aikoja siihen puuttua. Ja sitten isommissa laskuissa pitää olla, niin erityltä pitää näkyä nettohinta ja arvonlisäveron määrä ja arvonlisäveroprosentti ja muistaakseni kokonaissumma siinä niissä raskaammassa laskuvaatimuksissa sitten.
No mitä siitä seuraa? Tietysti jos tulisi verotarkastus ja todettaisiin, että olet perinnyt väärin alvia, niin silloin se tarkoittaa sitä, että sä oot myös tilittänyt väärin alvit. Jos sinulla on laskussa ollut 24% alvi ja siinä olisi pitänyt olla 25,5, niin sä oot 1,5% liian vähän niin sitä alvikantaa niin kuin sitten tilittänyt, niin siitähän tulee sitten, pitää tilittää puuttuvat hommat ja siitä tulee sitten korkoa ja voihan sitä joku veronkorotuskin sitten tulla siihen. No sitten tietysti pitäisi olla aina peilikuva tämmöisissä, no jos toinen osapuoli on toiminut niin kuin sen laskun mukaisesti, niin hän on vähentänyt liian vähän alvia, niin hänen pitäisi sitten toisella osapuolella se niin kuin sitten korjaantuisi. Eli niin kuin tämmöisessä yrittäjävälisessä kaupassahan se on sitten niin kuin plus miinus nolla. Mutta sitten tietysti jos toimitaan yksityishenkilölle, niin sittenhän siinä vaan se yrittäjä on nyt sitten liian vähän sitä alvia valtiolle perinyt, niin kyllä siinä niin kuin kyllähän se sanktioidaan sitten, että kyllä se pitäisi oikein mennä sitten. Eli mahdollista vaikeuksista huolimatta laki on yksiselitteinen, yrityksen on suoritettava arvonlisäveroa voimassa olevan kannan mukaisesti. Laskussa on myös oltavat lain vaatimat merkinnät. Että se jalkapuussa oleminen ei välttämättä ihan sillä selviä, että joutuu käyttämään rahaakin siihen. Tuossa nythän oikeastaan tämä alvimuutoksessa kannattaa skarpata, koska voihan olla, että osa yrityksistä pyrkii nostamaan myös hintoja tämän perusteella, että kannattaa varmaan tarkastikin laskea niitä. Niin, ja sitten se on oli niin kuin, tämä niin kuin yrittäjien, niin jos ajatellaan niin kuin maatilayritystä esimerkiksi, niin minun mielestäni ei antakaa mennä vaan niin kuin läpi se, että nostatte hintoja sillä tavallaan se. Että sitten niin kuin, että se niin kuin on semmoinen, mikä tietysti on siinä. Se on niin kuin, olen huomannut sen nyt, sanotaan niin kuin ehkä tämän vuoden aikana, ehkä viime talven aikana oli tietysti polttopuulla esimerkiksi oli kauhean kova kysyntä. Se loppui kesken monessa paikkaa ja sitten tuli niin kuin siihen tilalle noita niin kuin, se toi markkinoille paljon erinäköistä polttopuun myyjää, sanotaan näin tämä asia. Ja nyt sillä on ollut selvä vaikutus sitten esimerkiksi hinnoitteluun niin, että tietysti kun myyjiä tuli paljon, niin sitten se tämmöinen klapien hinta on niin kuin ollut aika, niin kuin myydään todella halvalla tavaralla tavallaan. Ja nyt sitten tämmöinen, jos niitä, en tiedä kuinka moni niistä sitten kuittinsa kirjoittaa ja ilmoittaa verotuksessa siellä, mitkä kauppojen ilmoitustaululla niitä on, niin tämä tavallaan tämmöisten niin sanotusti rehellisten yrittäjien asiaa voi vielä enemmän hankaloittaa, että kun pitäisi vähän sitä hintaa nostaa, kun kustannukset on kuitenkin noussut ja sitten joku myy sitten tavallaan niitä alihintaan, että ei tämä niin kuin, että kuluttaja sen loppupelissä maksaa, että kyllä se pitäisi pystyä vyöryttämään siinä. Ja sitten tietysti tarjouksia, kun on pyydetty jostain asiasta, niin nehän on tarjoukset on tehty sen alvin mukaan, että jos siinäkin taas yrittäjät, jos toimii keskenään, niin siinähän on tavallaan toinen maksaa ja toinen vähentää, että ei niinkään, eikä se arvonlisäveroprosentti niin paljon ihan tee siinä, että joku 1 miljoona navettainvestointi, niin siinähän tietysti jo alkaa vaikuttaa, mutta ei se saa se 1 miljoona rakennusinvestointi niin kuin ei se voi kaatua siihen, että 1,5% alvi nousi, että jos se on niin tarkalleen laskettu, niin sitten kannattaa jättää tekemättä se investointi. Mutta sitten jos on mökkiläinen kysynyt, että millä hinnalla sä auraat talvella mun pihat, ja sitten sinne on sanottu, että okei, että se on vaikka, mä käyn 500 eurolla talvella ne tekemässä tai jollakin, niin eihän siinä nyt ole sitten, niin
nyt siinä häviää tavallaan se, että kun mä oon kerran näin, eikä ole ollut mitään sopimusta siitä, että se pitäisi ollakin sitten 500 jotain se hinta. Niin tämmöisissä tietysti nämä tulee ehkä nyt vastaan.